oon tällä hetkellä Busanissa Piff Square, Piff aukiolla. Ja mä oon täällä sen takia, että täällä on maailman parhaita pullasia hottokkeja. Hot dog on semmonen maistuvainen, vähän niin kuin täällä on kokki. Se on vähän niin kuin semmonen pulla, siis korvapuusti. Vähän sama kuin korvapuusti, mutta ne laittaa siihen siemeniä täällä Busanissa ja tästä kojusta saa aivan parhaat. Joka kerta kun tulee Busani, täytyy käydä täällä. Tuossa kojussa on aina jono, aivan aina. Oli päivällä tai illalla, se on päivällä 11, ilta 11 auki. Aina saa jonottaa, mutta on sen arvosta. Tää hot dog on aivan parasta. Hirveän kuumaa, mutta todella hyvää. Hyvää! Meillä Pokemon Go on jo vanha juttu, mutta täällä se on vasta tullut joka paikassa. Mä oon nyt Nampodongissa täällä Busanissa. Tää on semmonen kaupallinen keskittymä täällä. Paljon löytyy kosmetiikkaliikkeitä ja kaikkea ihanaa. Olen taas kosmetiikkaliikkeiden pauloissa. Aina lähtee jotain matkaa. Se on ihan jees. Nuudelivaihtoehdot ei ainakaan loppu kesken täällä Lotte Martissa. Ei lopu kyllä merilevä vaihtoehdotkaan kesken. Mä oon täällä Koreassa siis työmatkalla. Sen takia Antti ei ole täällä mun kanssa. Mä oon täällä yksin tai oikeastaan ryhmän kanssa, koska toimin täällä matkanjohtajana ja oppaana suomalaiselle ryhmälle. Tää on yksi mun suosikki matkojani. Tää on semmonen matka, jossa käydään sekä Koreassa että Japanissa. Me ollaan aloitettu matka tuolta Soulista ja menty sitten koko Etelä-Korean halki tänne etelään, Busaniin. Ja täällä ollaan nyt pari päivää. Sen jälkeen meidän matka jatkuu lautalla Japanin Fukuokaan. Siitä sitten Hiroshiman ja Kioton kautta Tokioon, josta sitten lennetään takaisin Suomeen. Ihan huikea matka. Tää on aika kiireinen aikataulultaan. Yleensä tässä ei ole aikaa kuvailla näillä matkoilla. Mutta ajattelin nyt tehdä poikkeuksen. Tässä on Busanissa pikkasen illalla aikaa, parina iltana aikaa ja tuossa vähän päiväsaikaankin sitten lähtöpäivänä, niin ajattelin vähän ottaa tiidet siellä mukaan tänne matkalle. Kävin tuossa tosiaan äsken kaupassa Lotte Martissa. Tässä on lähellä semmoinen iso tavaratalo, Lotte Department Store, ja Lotte Mart on sitten supermarketti, mikä siellä on. Ostin sieltä salaatin. Tämmösen. Näytti hyvältä. Siinä on mansikoita ja mustikoita ja juustoa. Aika jees. Sit ostin jotain tämmösiä merilevää, ihan sikahyvää, tämmöstä vähän sipsin tyyppistä. Voi laittaa myös vaikka riisin päälle tai muuten herkkua. Ja nää on ihan huikeita tämmösiä brownie-systeemeitä. Aivan ihania. No, sitten ei olekaan kuin paikallista vissyä. Ei sen kummempaa. Mutta ehkä näillä tää yksi ilta menee. Jes, mutta tämmöstä. Palataan asiaan pian.
Oo. Täällä vaan kokki heitti mulle lattialle tämmösen mustekala näytepalaksi. Upea. Mä oon nyt Jakalji kalamarkkinoilla. Nää on Korean suurimmat kalamarkkinat. Ja täällä itse asiassa nämä myyjät, ketä täällä on, niin iso osa heistä on pakolaisia tuolta nykyisen Pohjois-Korean puolelta tai sitten heidän jälkeläisiään. Eli tuolla on Korean sodan aikaan 50-luvun alussa. Tänne tuli paljon Busania, oli miehittämätöntä aluetta. Pohjoinen työnsi paljon joukkojaan tänne etelään, mutta Busan jäi heiltä miehittämättä ja tänne tultiin paljon jopa laivoilla tuolta pohjoisesta. Ja sitten kun raja asetettiin, Korea jaettiin lopullisesti, ainakin toistaiseksi lopulliseksi kahtia, niin heillä ei ollut enää paikkaa mihin mennä, ketkä olivat sieltä Korean niemimaan pohjoisosista tullut. Ja sen takia he sitten jäivät tänne, rakensivat hökkeleitä tuonne vuorille ja rupesivat tekemään töitä. Ja kalastaminen oli tietysti helppoa, jonka vuoksi alettiin kalastaa ja myymään sitä kalaa täällä torilla. Ja he saivat sitten hökkelistään rakennettua ihan taloja. Tuolla on paljon taloja tuolla Busanin vuoristossa tällä hetkellä ja edelleenkin jatkavat kalabisnestä täällä satamassa. Täällä on myös paljon ravintoloita sitten, eli sä voit valita tästä ensin markkinoilta, minkä kalan haluat syödä, ja sit se valmistetaan sulle tuossa ravintolassa. Ihan kätsää, ja varmasti tuoretta. Levämaistiaisia. Täällä on hyviä leviä. Levää on täällä kyllä erinomaista. Sitä maustetaan eri tavoin. Mutta ostin jo eilen sitä levää mukaan, niin en mä nyt kuitenkaan sitten enää. Ensi kerralla sitten lisää. Löytyy myös silkkikuoriaisen toukkia. Herkullisia. Tänään on siis kierrelty näitä Busanin nähtävyyksiä. Tää on oikein luonnonkaunista aluetta. Tosi upeeta merimaisemaa, varsinkin tämmöisenä kauniina päivänä. Nyt kaikki on tuolla kiertelemässä, shoppailemassa. Viimeisiä Korean ostoksia. Sitä taidan tästä mennä samoin tekemään. Ja meillä on vielä illallinen tässä, yhteinen Korean osuuden päätösillallinen. Ja sitten pakkaamaan tavaroita ja huomenna mennään kohti Japania. Kiitos kun seurasitte minun matkaani hetken aikaa täällä Busanissa. Nähdään taas! Jos haluat nähdä lisää materiaalia mun työmatkoilta, niin pistä peukku ylös tälle videolle ja muista myös tilata tää kanava, niin näet, missä me seikkaillaan seuraavaksi.